pikkusen reilusti kannattaa aina ottaa, niin tuosta tuommoinen mitta. Petro, otatko kiinni? Joo. Kiitos. Terve! Allroundin maalipinta on nyt kuivunut noin kuukauden ajan. Tänään mennään PP-detailingille suojaamaan vastamaalattu pinta PPF-kalvolla, että vältytään niitä tulevilta kiveiskuilta. Oli aika pitkä aika odotella kuukausi, että maali kuivuu. Yhden ainoan kerran mä erehdyin moottoritielle tuossa välissä ja sillä samalla kertaa me saatiin ikävä napsu tuohon puskuriin. Mä kävin tossa muutama päivä takaperin Jukan luona, niin Jukka korjasi sen kiveiskemän ja laitettiin lakka vielä siihen päälle. Nyt se on kiva sitten kalvottaa ja säilyy priimana siellä kalvon alla. No niin, nyt ollaan PP-detailingilla ja sitten me aletaan hommi. Mitäs täällä nyt tapahtuu? Pistetään toiseen säiliöön PPF-liftiä, toiseen slippiä, kyöniaineita ja toinen on vähän semmonen kiinnittävämpi ja toinen sitten vähän liukkaampi. Tuo riittämään 75 milliä, noin 3 litraa vettä sinne päälle. Se on käytännössä asennusneste, joka tuo sitä liukkautta siihen asennukseen ja niin kuin sanoin, niin toi toinen aine on vähän semmoinen liukkaampi, saippuamaisempi ja taas tää lifti, niin se taas sitten rupeaa tarraa paljon nopeammin, niin se on hyvä sitten taas nurkissa ja reunoissa. Lifti ja otetaan tuo korjaa slippiä. Laitetaan tuosta suoraan 100 milliä on yhtä kuin 4 litraa vettä, niin pistetään 150, niin se olisi 6 litraa suunnilleen. Ja säiliöihin yleensä laitetaan kuumaa vettä, se vähän notkistaa sitä kalvoa, varsinkin täällä Suomen olosuhteissa, kun ilma on kylmää tähän aikaan vuodesta, niin se kuumalla vedellä se vaan asentuu paljon kivemmin. Eli 150 milliä ja 6 saavia vettä perään. Pöntöt täyteen pöhinä. Kyllä. Petro poistaa siikkyllä roskat vielä maalista, mitä on jäänyt. Nyt kun maalipinta on kuiva, niin nyt ne vastaan voidaan poistaa. Vähän häivytetään noita roskakohtia vaan tosta, niin pitää vaan kiillottaa ne sitten hyvin. Joo. Ensin siklattu jälki pois ja sitten pikkasen vesi jotain. Näytäs vielä sitä tyyneä tähän kameraan. Toi on tommonen. Pelti ylös, niin saat putsattua siitä umpion päältä. Joo, tässä tosiaan putsataan höyryllä vielä noita umpion rakoja kautta puskurin välejä. Saadaan ne varmasti puhtaaksi, sillä tuppaa aina käytetyissä autoissa vähän olemaan sitten hiekkaa ja muuta, mitä puskurin välit, hinauskoukun reijät, maskiraut sun muut, niin kannattaa putsata hyvin läpi, koska mitä paremmin tekee pohjat, niin sitä parempi se lopputuloskin on. Ja Petro preppailee jo konepellin reunosta pinnat minttiin, niin päästään vetää kalvoa sinnekin. Mitäs me ollaan nyt tähän mennessä tehty? Tähän mennessä ollaan pesty auto hyvin, käyty konepellistä puskurista läpi takakontin tuosta lastausosalta, niin pahimmat tollaset pienet roskat, muut maalipinnasta hiottu läpi, kiilotettu. Ja nyt siinä on käynnissä putsaus. Äsken tosiaan käytiin höyryllä
noi kaikki raot läpi, jotta saadaan sieltä lika pois, joka ei sitten mene tuonne kalvon alle. Ja nyt sitten seuraavaksi lähdetään leikkeelle kalvosta sopivikokoinen pala ja lähdetään tekemään tuo konepelti ensin. Kerropas meille vielä tuosta PPF-kalvosta, että miksi se kannattaa laittaa autoon? No PPF-kalvohan tulee sanoista Paint Protection Film, eli maalipinnan suojakalvo, eli suomeksi kiveiskukalvo. Ja sehän käytännössä tekee paksun kerroksen maalipinnalle, jolloin jos siihen tulee naarmuja, kiveisku ja muuta, niin sehän estää sen, että se isku tai naarmu ei sitten mene tuohon maalipintaan saakka. Joo, otetaan tuolta seuraavaksi niin parit magneetit, mittanauha, kalvoleikkuri. Otan vaan ihan pelkästään se, mennään ihan sillä kangasmitalla. Niin, mitataan konepelin koko leveys lähinnä. Ääripäästä ääripäähän tänne on 1,65 metriä on tarkka, eli semmoinen vajaa 2 metriä kun napataan. Katsotaan vielä toi pituus siitä. 1,40 metriä. Kalvohan 1,52 metriä, niin riittää, kun otetaan se 2 metrin pala tuohon. Vedetään sitä reipas pari metriä tuohon seinälle, leikataan poikki ja sen jälkeen lähdetään laittaa se tuohon konepelin päälle. Sitten katsotaan mittanauhalla se 2 metriä tuosta. Vedetään puukolla poikki. Otetaan seuraavaksi toi lineri pois, eli toi suojakalvo tuosta päältä. Toi kalvo kun poistaa, niin se on aika sähköinen. Jos haluat vähentää sähköisyyttä, niin lähtee vetää sitä ton kalvon pintaa pitkin. Jos se vetää suoraan itsensä päin pois, niin on aivan saletti, että saa pienen staattisen varauksen siitä samalla. Noin. Käännetään se toistepäin. Otetaan taustapaperi pois, kastellaan se liimapinta ja samaan aikaan kastellaan toi maalipinta ja lähdetään nostelemaan kalvopaikalle. Käännetään näinpä. Ui saatana, kun on sähköinen. Napsii aika ikävästi. Niin. Ei tullut kuitenkaan valokaari. Ei. Tuntuu ainakin. Mitäs tää litku nyt oli? Tää on Kyoni-slippiä. Käytännössä tommonen hyvin saippuapitoinen asennusneste. Eli se mitä aikaisemmin sekoittelit tuossa. Kyllä, se on juurikin sitä ja tää on just sitä saippuaisempaa versio. Eli asennusrasva. Asennusrasva, näinpä. Mitäs auton pintaa vedet? Onko se sama materiaali? Auton pinnassa on sama materiaali, joo. Eli slippi täällä, slippi tuolla. Kyllä. No niin, toinen kiekka slipedi-slippiä tähän näin ennen asennusta. Rumpunpärinen. Laske vaan siihen. Se voi asetella siinä sitten. Sinne meni. Kyllä. Kun kalvo saatiin tuohon paikalleen, niin kiinnitetään se tuonne lokasuojaan. Eli me ei ikinä haluta lähteä tuota kalvoa asentaa sillä, että se on tälleen ryppynen. Eli vähän sama kuin teippihommissa, että se pitää ekana kiristää siihen pinnan päälle. Silloin kun lähdetään kiinnittämään sitä tuonne lokasuojan reunaan, niin käytetään apuna vettä, että saadaan se saippua huuheltua, niin se kiinnittyy sitten vähän nopeammin. Aina kannattaa tosiaan huolehtia, että se kalvoalune ei pääse kuivumaan. Eli nyt kun se on kiristetty tuolta, lähdetään pikkuhiljaa vetämään yläreunaa tältä napakaksi. Tarvitaan tonne vähän vettä alle. Kuuma vesi käy ihan hyvin tuohon. Saadaan se kiinnitettyä siihen ja sitten lastataan päälle. Ja kalvon päältä ei kannata ikinä lastata ilman nestettä, niin saadaan se tonne. Eli nyt meillä on yläreuna. Otetaan taas vähän kalvoa auki. Vähän lisää saippua vettä. Ja nyt lähdetään kiristämään nuo kulmat. Ja katsotaan, että tonne ei jää tämmöisiä juonteita, vaan vähän tästä ruvetaan asemoimaan. Sitä saa vielä vähän reilummin ottaa, että saadaan noi vekit tuosta pois. Tonne nyt tarvitsisi kiinnitystä tonne puskuriin. Saadaan se pinkeiksi toi kalvo tohon. Kalvo pitää olla aika tiukalla kuitenkin, että sitten tulee hyvä. Kyllä. Mitä paremmin sen saa tohon kiristymään, niin sitä parempi siitä tulee sitten. Tai sanotaan, että ryppyjä et saa pois, koska tämä kalvo ei kutistu. Sitä saa venytettyä kyllä helposti, mutta sä et saa sitä kutistumaan, eli jos sinne jää ryppyjä, niin niitä on vaikea sieltä sitten. Eli tämä ei toimi samalla tavalla kuin yliteippauskalvot, sitä saa lämmittämällä takaisin pienen kutistus. Nyt meidän pitää katsoa, että saadaan täältä rypyt pois etureuna, eli nyt minä ja Jussi kiristetään vaan vähän eri suuntiin tätä vähän tiukemmalle. Ja lastataan tuonne puskuriin tilapäisesti kiinni, sillä että se ei pääse pomppaseen irti sieltä. Pysyisiköhän se ja Petra toimii työnjohtajana.
saippua vettä tuohon päälle. Sen jälkeen lähdetään lastaamaan. Tässä tapauksessa näyttäisi helpommalta lähteä lastaa keskeltä ulospäin. Ja suurimmat kuplat voi ihan ohjata tuosta kämmenellä pois. Ja sen jälkeen lähdetään tarjoamaan vähän lastaa siihen. Pistetään taas vähän saippua vettä. Ikinä ei kannata lähteä liian kuivaa pintaa tuohon lastaamaan. Noin. Ja aina kun lastataan, niin pitää huomioida se, että se seuraava lastanveto ei tule tohon, vaan se tulee aina se 50 pinnaa yli. Ja ohjataan mieluummin se vesi vähän niin kuin aurana tonne ulospäin, että ei ohjata sitä alla olevaa vettä tänne jo lastetulle pinnalle. Kyllä. Siitä vaan me lähdetään vetelee ja kato se etureuna sitten, niin vedä se niin kuin pinkeille samalla kun lastaat kiinni siitä. Ja nyt lastataan sitten kerran yli vielä vähän kovemmalla paineella, että saadaan se varmasti se kaikki vesi lähtemään pois siitä kalvon alta. Sitten lähdetään tekemään nämä reunat. 2 henkeä on tässäkin hyvä olla, niin saa kalvoa paremmin venytettyä ulkonurkkia kohti. Ja nyt Jussi kiristää tuolta tuo etukulman. Tämän voi vetästä nyt tänne tilapäisesti sitten taas vähän lastata kiinni. Ja sama jos Jussi pystyy tuolta tekemään. Saadaan vähän vetoa tonne alaspäin. Noin, se pysyy siinä sen mitä tarvii. Ja nyt lähdetään, nyt ongelma on tässä tää upotus. Niin tungetaan taas toi suuri vesimassa ja ilmat tuolta pois. Ja lähdetään lastaamaan nyt ekana tuohon kanttiin asti toi pinta. Mä lähden lastaa täältä ylhäältä alaspäin. Ehkä se siihen nyt tarraa. Vean vaan. Lisää. Nyt on hyvä kireys. Noin. Reunan viimeistely, käytetään apuna vettä. Saadaan huuheltua se saippua pois ja sitä myötä sitten kalvo tarraamaan hyvin tuonne. Nostetaan pikkusen kalvon reunaa irti. Kun se on huuheltu toi saippua vesi pois, niin se kalvo käytännössä tarraa melko liki saman tien. Niin kannattaa ottaa pieni venytys siihen kalvon reunaan, niin saa ne rypyt pois niin kuin näkyy, niin se ei lähde enää nostamaan siitä ilmataskuista, vaan saippua vesi pois, pieni kiristys ja lähdetään lastaamaan. Tuo lähtee kanssa tuosta kiristämällä. Mennään tänne puolelle, otetaan kalvo tuolta irti, sama homma, huuhellaan, pikku veny. Se rupeaa tarraa sinne. Eli nyt kun tämä kalvo on sitten valmis, niin minkälainen kuivumisaika sillä tämä loppukuivumisaika? Tarviiko se jättää talliin yöksi tai jotain? Tässä kun käytetään tätä saippualiuosta asennuksessa, niin totta kai tämä Suomen talvi on vähän silleen huono, että pitäisi pikkusen ehkä pidempään pitää tällä sisällä lämpimässä, kun lähtee suoraan tuonne ulos jäädyttää. Mutta sanotaan, että semmoinen hyvä kuivumisaika niin on 2-3 vuorokautta saisi melkein olla mielellä lämpimässä. Niin. Että se haittuu se saippua. Kyllä. Totta kai sitä voi helpottaa sillä, että nämä kaikki kalvon reunat niin käydään kuumailmapuhaltimella läpi, jolloin se kosteus haihtuu ja ne kalvon reunat sitten pysyy paremmin kiinni. Ja mutta käytännössä se aika ja lämpö kuivattaa siitä sen lopun pois. Yes. Mitä täällä nyt tapahtuu? Joo. Tässä käytännössä pitää vaan katsoa, että paljon siellä on taitosvaraa. Siellä on ehkä noin 0,5 senttiä. Mieluummin liian pitkä kuin liian lyhyt. Ja sitten vaan Vakaalla kädellä. Kyllä. Sormea on hyvä käyttää tuossa vähän semmoisena ohjurina. Tuli ehkä sentin taitos, voi olla liikaa, mutta
Pitkästä saa pätkä, mutta pätkästä ei saa pitkä. Just näin. Ja tässä kannattaa aina toisella kädellä pitää toi kalvo tiukkana. Sitten kun se pääsee löystymään, niin voi olla vähän haastava leikata. Plus, että kannattaa varoa sitten maalipintaa ja muita kumitiivisteitä ja osia tuossa, että ei sitten viilä niihin vahingossa. Noin, nyt kun meillä on tässä vaiheessa tämä kalvo, niin leikataan sivut mittaan, jätetään ehkä pikkusen ekstraa, koska taas tuonne alapuolelle on helpompi lyhentää ja sen jälkeen viimeistellään noin kulmat. Viimeisenä vaiheena huuhellaan nämä kantit vielä ihan puhtaalla kuumalla vedellä. Saadaan niistä toi viimeinen saippuavesi pois ja se lähtee sitten helpommin kiinnittymään, kun se tuossa sanotaan 2-3 tunnin päästä aikaisintaan lähdetään taittelemaan nämä reunat kiinni. Pidä vaan irti ihan kunnolla. Alkaa tuntumaan paremmin. No niin. Joo. Voi olla vähän nihkeä vedestä se höyry päälle. Nyt tää alkaa näyttää niinku suojatulta. No niin, eli nyt ruvetaan tekemään sitten takapuskurin chapluunaa. Me tehdään tästä siirtoteipistä tällainen malli tähän, minkä mukaan sitten leikataan sopiva pala, että saadaan se kiveiskukalvo myös tähän takapuskurin lastausalueelle. On tärkeä. Tänne ei tule niinkään paljon niitä kiveiskuja, mutta tänne tulee sitten siitäkin sitä kaiken maailman lastausjälkiä. Nimimerkillä mistäkö tiedä. Otetaan siitä mitta tuosta. Joo, pikkusen reilusti kannattaa aina ottaa niin tuosta tuommoinen mitta. Petra, otatko kiinni? Kiitos. Nyt kun mitat on otettu, niin painetaan mitat kalvon paikalle ja on täsmä. Hirveän hyvin mitat. Tarkka mitta. Työkalut puhtaasti. Kalut puhtaassa ne toimii. Eli ajovaloumpioihin saadaan kalvolla hyvä UV-suoja ja myös kiveiskusuoja. Näitä ei tarvitse suojata maalipinnan takia. Reilumistaa irti siihen asti. Sami Hummerin. Laitetaan seuraavaksi nämä kalvon reunat. Ne nyt on noin tunnin vähän reilu kuivunut. Ne huudeltiin. Pikkuhiljaa lähdetään liuuttaa tuota kalvon reunaa kiinni. Saadaan painettua se tosta ihan kämmenellä. Jos siitä vähän kalvo jää vähän pitkäksi, niin se lopulta sitten leikataan pois. Tarvittaessa tuossa on tommonen pieni upotus, niin lastalla painetaan se hyvin pohjaan kiinni. Joo, tuossa leikkaushommassa tärkeää on se, että kun puukolla mennään tuohon maalipintaan vasten, niin pyritään leikkaamaan sen verran ohut viilto, että se ei mene läpi, mutta sille, että se toimii vähän semmoisena repäisykohtana, että sitten kun siitä napataan kiinni, niin se vaan ratkee siististi auki. Nälkä on. Joo, pyyhitään pinnat vielä puhtaaksi, siinä on jonkun verran sitä saippua vettä, sormenjälkiä, kaikkea muuta, niin pyyhitään kuudella siistiksi, niin näkee oman työnjäljen. Aika kiva. Tää näyttää siltä kun pitäisikin, että on tuore ja fresh. Nyt se olisi kalvotettu. Jos minulta kysytään, niin kyllä toi kalvon laittaminen kannattaa, koska sulla on just maalattu maalipinta, mihin sä et halua kiveiskyä. Ja niin kuin aikaisemmin näytin, mulle ehti tulla sinne jo kiveisku. Nyt kun se on suojattu, huolettomia kilometrejä, ei tarvi enää pelätä sitä, että sulle tulee napsuja tai maalipinta alkaa feidautua. Tää on hyvä. Mitään, kun tää on tulossa vasta. Puolelle lähtee syntymään vähän asioita. Mutta näin saatiin taas tämänkin videon päätökseen. Ei muuta kuin ensi kertaa. Kiitos kun katsoit.